Bounce. Tää oli eka, missä PP oli sitten mukana myös tekijänä. Ja tää oli BPn biitti. Itse asiassa PP:lle kuuluu kyllä krediitti tosta biisin aloituksesta. Hyvät hyssykät, me tultiin tyhjentään nyssykät. Ja Stiigi on siihen pystyvä. Ja naisia on joka puolella tyrkyllä. Kun Stiigi paukuttaa rakkauden pyssyllä. Kai se on semmonen niinkuin kaksimielisten lausahdusten kokoelma, niinku se sanotus, että se on semmonen, se on varmaan mun joku Stig Dog-aikojen hitti sitten. Tää on Stigidilaatio, sensuellin sanailun maksimaatio. Stigidilaatio, aivotoiminnan amputaatio. Tää on Stigidilaatio, sensuellin sanailun maksimaatio. Stigidilaatio, aivotoiminnan amputaatio. Toi on kyllä niinku mahtava kiky siinä mielessä, että äijä on ollut sillä niinku framilla monta eri persoonaa ja sitten niinku sä oot pystynyt pysymään sillä niinku pinnalla ja jengin tietoisuudessa. Ja periaatteessa sä oot kuitenkin aika, ajattelee tota ja mitä sä vedät nyt, niin se roolin vaihtaminen on aika radikaali. Kyllä se oli joo ja mä oon tehnyt kaksi uran aloitusta tavallaan, että se oli niin radikaali muutos, että mun niinku, mä jonkin aikaa vedin niitä Stig Dog-biisejä keikoilla myös, ja nykyäänkin vedetään, jos oikein kovasti yleisö pyytää, mutta harvemmin edes pyytää nykyään, että se on niin kuin se uusi yleisö sitten taas ollut tällä niin kuin nykymusalla. Että tämä yrittää karata tämä yksi tyyppi täältä, joo. Hyvä, hyvä. Ihanaa, että sä näet, ettei mun tarvitse enää syssyttää itsestäni. Mä teetätin tämmösen name-beltin. Ihan sairaan hieno. Mut se ei näy kauhean, kun se on keltas. Se kiiltelee kans niin paljon, että se hieno swag. Maneskalaatio, vaimo toiminnan amputaatio.